Niin, se vaimo soitti, että etkö jo tuon ruokkaa, se on nalissä. Tässä kun on tämä keittiö tällä pihan perällä, niin tahtoo mennä aikaa näissä hommissa. Sillä aikaa kun tuo hauttuu tuossa tuo kananpoika, niin minähän voisin tietysti salaatin poimia siihen mukaan, mutta rukoulata ja lehtisalaattia sinne ja se on ihan hyvä ja laittaa leskenlehteä siihen se sekkaan sitten, niin se on hyvä. Mutta nyt on kyllä jäätelön paikka. Ei sitä näitä pihakeittiöhommia passaa tehdä ihan sillä se niinku urakalla. Tämä nyt taitaa olla, että kun justis on vielä jäätelön kerkkii syy. Jaha, kyllä se kohta aika täyttyy näillekin kanoille. Kyllä se on hyvä ruoka ja sitten tosiaan se salaatti sen kanssa. Ja tänään ei keitellä perunoita eikä riisiä. Eihän tämmöisellä 30 heltteellä ja yli niin jaksan niitä syy. Mahaturppoa ja verenkierto menee sekaisin ja päätä huimaa. Ja kohta sitten niin ampumalanssissa olisi. Ja vähän tummutta vielä näille kanoille antaa. Teillä vaan tauttia saa. Olkoon vielä vähän aikaa. Kyllä tässä nyt ruppaa aika valmista olemaan, että kunhan käki kukkuu, niin sitten se on valmis. Sitten mulla on käki tietää tämä ajaa. Joo, hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää, sen tiedän itsekin. Hyvältä näyttää ja maistuu tietenkin. Tää hyvältä näyttää. Kohta käki kukkuu ja sitten kaikki väki nukkuu. Kyllä on kypsää. Odotetaan, että käki kukkuu. Mitä se käki meinaa? Ei mene kauan, kun käki kukkuu ja sit mie lähden vaimolle viemään ruuan töihin. Sillä lailla. Täytyisi jonkun töitäkin tehdä perheessä, kun isäntä vaan lomailee. No nyt 2 vuotta lomailu, kun siis jää eläkkeelle. Eihän minä kyllä töitä muuten mainostan tässä, niin finradio.net. Menkääpä semmoiseen osoitteeseen ja kahtokaa siltä ne toimittajat, niin Kauko Ilmari siltä löytyy. Ja sunnuntai-aamuna aina on siellä aamuhartaus, oliko yllätys minun ohjelma. Ja se on joka viikon sunnuntai ja maanantaina uusinta kello 15 Suomen aikaa. Maanantaina siis 15.00 Suomen aikaa ja sunnuntaina on 10. Kirkkoaikaa on siellä kirkko. Ja tervetuloa ja kullan kuulolla. Kun käki kukkuu, niin sitten kaikki väki nukkuu. Nämä kyllä rupeaa olemaan valmiit. Nyt on käki nukkunut pommiin. Näyttää nämä kanat siltä. Vähän kukkua nyt. Hyvää aika. Kyllä se nyt, siellä oot kuule väärässä. Pittikö minun vähän auttaa sinua? Mulle. Eli käkikukku. Ja sitten nämä tänne ja on nämä värissä. Ei tämän tummempia saa ollakaan. Muutenhan ne on kohta kuin ukkoteerit. Joo. Voi laittaa tuonne kansi päälle omaiston nähneet. Ei tuossa pihalla
lentässä oli harakat paskanut näin. Ne osais semmosen tehdä. Niin se eläkkeelle jäin, niin sen verran on töitä tehnyt nyt sitten radiotoimittajana ja myös Torreviihan kotikirkolla ollut siellä auttavana tukena ja tervetuloa sinnekin. Syyskuun 14. päivä alkaa meille jälleen kirkonmenot siellä Torreviihan kotikirkolla. Kalle de Galera 8, Torreviiha. Ja kello 18 on näin alkuun ne tilaisuudet, kun on vielä ranta-aika. Sunnuntaina ja torstaina. Myöhemmin sitten kello 16, kun tulee vähän viilemät kelit, että porukat ei rannalle jää roikkuulemaan kirkkoaikaa. Joo, tämä oli tässä tämä kesäkeittiö. Hei!